No niin, Tommi Hölö Niemelä, tervetuloa tänne Suomen jääkiekon pääkaupunkiin ihan oikeisiin töihin. Kiitoksia oikein paljon. Mitäs, ihan pakko lähteä heti tuosta Hölöstä liikkeelle. Tuleeko se Hölö suusta vai mistä tuo lempinimi lähtee? No kyllä se aika paljon siitä tulee. Että nuorena miehenä, niin kuin nyt vähän vanhempanakin on tullut puuttua aika paljon ja ehkä se on sieltä niin kuin tarttunut mukaan. Ja sitten itse asiaan, eli olet päässyt nyt ensipuraisun maistamaan, miltä tuntuu työskennellä keltavihreässä organisaatiossa. Miltä se on tuntunut? Voidaanko puhua, että tämä on semmoista rakkautta ensisilmäyksellä? No ainakin voidaan sanoa näin, että ihastumista ensisilmäyksellä. Että on ollut kyllä tosi hieno pari ensimmäistä viikkoa. Tai itse asiassa jo ennen sitä, ennen kuin aloitti ihan joukkueen kanssa, niin pääsi tietysti tutustumaan toimiston väkeen vähän aikaisemmin ja päästiin muuttaa perheen kanssa tänne. Ja mielettömän hieno ensivaikutelma on ollut kyllä koko seurasta, organisaatiosta, kaikista ihmisistä oikeastaan siinä ympärillä. Että kaikki, ketä on tavannut, niin on ollut tosi iloisia ja ennen kaikkea niin kuin on näkynyt semmoinen työteläisyys siitä, että yritetään tulla paremmaksi. Ja aito niin kuin usko siihen, että se mitä työtä täällä tehdään, niin että se myöskin tulee tuottaa jossain vaiheessa. Niin tuo päättynyt kausi oli täällä meille keltavihreille tamperelaisille oli melkoisen pettymys. Miten sinä koit, kun tulit tänne? Näkyykö täällä vielä tavallaan se, että se jäi harmittamaan tuonne hampaankoloon? No mä en enää hirveästi halua miettiä sitä, mitä on tapahtunut. Kyllä mä uskon, että kaikilla niin kuin, totta kai historia pitää tuntea ennen kaikkea. Tietysti Ilveksellä historia on todella hieno. Että puhutaan yhdestä menestyksekkäämmästä, yhdestä hienoimmista seuroista, mitä Suomesta löytyy. Niin se pitää tunnistaa, mutta että nuo lähihistoria-asiat, niin turha niitä on ihan hirveästi muistella. Mun mielestä kaikki ajatukset pitää olla koko ajan siinä, että mitä tehdään tässä hetkessä ja ennen kaikkea mihin suuntaan ollaan menossa. Ja kyllä mun mielestä kaikista ihmistä on niin kuin paistanut esiin se, että täällä on hirveä halu tulla paremmaksi ja usko siihen, että se työ mitä tehdään, niin se myöskin tuottaa sitten kun sen aikaa on. Ja varmasti tuo on hyväkin asia tässä kohtaa, että kaikki katseet suuntautuu nimenomaan sinne tulevaan ja jätetään ne mitä on, varsinkin ne negatiiviset asiat, mitä on historiassa tapahtunut, niin taaksepäin. Mutta jos mennään sitten valmentajan arkeen, kuinka paljon Hölö joudut niin sanottua pelikirjaa päivittämään, kun siirto Lahdesta Tampereelle tapahtuu? No kyllä aina päivitetään, aina yritetään kehittyä ja tämä kesäkin niin meillä on loistavaa aikaa niin kuin siinä, että päästään miettimään ihan oikeasti, että mitä voidaan tehdä paremmin ja mä uskon, että tuossa jääkiekossakin koko evoluutio menee eteenpäin ja meidän tavoite on kyllä olla siinä nimenomaan suunnannäyttäjä, että jos halutaan jonkunnäköistä kilpailuetua siitä pelistä saada, niin pitää tietää, että missä tämän pelin nimenomaan seuraavat vaiheet menee, mutta eiköhän siellä ne samat perusperiaatteet ole, että pitäisi tehdä yksi maali enemmän kuin vastusta. Näinhän se tietysti menee. Miten sinullakin pitkä tausta valmentajana, kuinka paljon tavallaan se, puhutaan nyt liigasta, kuinka paljon tavallaan se peli muuttuu kauden aikana? Tuleeko siinä selkeitä semmoisia muutoksia, että joudutaan jossain kohtaa ihan selvästi jotain asiaa ruveta muuttamaan? No varmaan siinä tapahtuu, että koko ajan peli kehittyy ja ennen kaikkea peli tiivistyy. Että alkukaudesta pelissä, jos mietitään vastustajakohtaan, niin siellä on aika paljon enemmän tilaa ja kaikki joukkueet tietysti pyrkii siihen, että se peli kehittyisi kauden aikana, niin siinä tapahtuu muutoksia, mutta ehkä se, että mitä yritetään tehdä, niin siinä ei ehkä niin paljon tapahdu. Että mä uskon, että jokaisella on kuitenkin jonkunnäköinen progressiivinen suunnitelma siinä, että lähdetään jostain liikkeelle ja pyritään pääsemään johonkin, että mikä se visio siitä sitten on, niin se vähän ehkä eroaa, mutta että ei mitään semmoisia valtavan suuria muutoksia kauden aikana tarvitse toivottavasti tehdä. Sitten vähän pelaajapolitiikkaan. Ilves on nyt jo muutamia ihan mukaviakin hankintoja tuossa julkaissut. Minkälaista Ilvestä olet rakentamassa, jos tarvii muutamalla adjektiivilla luonnehtia? No ensinnäkään mä en ole rakentamassa, vaan me ollaan ehdottomasti tässä niin kuin tekemässä sitä ja mä uskon, että tämä on kaikkien meidän yhteinen asia. Koko yhteisö ja tietysti myöskin toimisto ja myöskin meidän joukkue ja valmennusryhmät, että me kaikki yhdessä yritetään rakentaa tästä jotain hienoa ja se, että minkälaisia pelaajia joukkueessa pelaa, niin kyllähän meillä tavoite on ennen kaikkea yhteistyökykyisiä. Että me uskotaan siihen, että jos 5 pelaajaa pystyy tekemään maalivahdin kerran 6 pelaajaa pystyy tekemään yhdessä asioita, niin silloin jos se tehdään erittäin samansuuntaisesti ja nopeasti, niin silloin vastustajan on aika vaikea meitä vastaan pelata. Ja mä uskon, että jokainen pelaaja, joka tänne tulee, niin ennen kaikkea uskoo siihen, että voidaan tulla yhdessä paremmaksi. Jos joku adjektiivi pitää valita, niin yhdessä ja nopeasti ja vahvasti, niin eikä siinä ole 3 aika hyvää juttu. Paljon puoltaa niin läpi tavallaan sinun aikaisemmistakin sanomisista ja tekemisistä se, että semmoisella
positiivisella ilmapiirillä olisi suuri merkitys myös siinä, että miten joukkue pärjää noin niin kuin kilpailullisesti? No ihan valtava suuri merkitys. Että se, että kuitenkin ajatellaan, että nuo ottelutapahtumat, niin ne on yksittäisiä päiviä kuitenkin siinä. Ja meidänkin joukkueen niin kuin jokainen päivä on mahdollisuus tulla aina paremmaksi. Ja se peli on semmoinen peili ehkä siihen, että missä sillä hetkellä mennään. Ja se, että jos joka päivä on oikeasti kiva tulla töihin, kiva on tulla tekemään itsestään parempaa ja ennen kaikkea turvallinen ympäristö siihen, niin silloinhan ei ole mitään ylärajoja siinä, että mihin me voidaan joskus päästä. Kyllä mä ainakin uskon, että tämä elämä pitää olla ennemmin hauskaa kuin möksyttämistä. Joo, tuo pitää varmasti paikkansa. Miten sitten näet sen, että kun kausi on niin jumalattoman pitkä, mitä se nykyään niin kuin on, ja nyt muuttuu vielä sillä, että lähes kaikki joukkueet myöskin pääsee pudotuspeleihin, niin syökö se vähän niin kuin sitä runkosarjan uskottavuutta, kun niin moni joukkue pääsee pelaamaan sitten vielä pudotuspeleihin? No ei mun mielestä siinä kyllä yhtään. Päinvastoin runkosarjan merkitys jopa nousee nyt tässä näin, että se, että 4 sakkiin pääseminen on iso asia siinä asiassa, että pääset niin oikeastaan ensimmäistä kierroksesta eteenpäin. Mutta sitten totta kai se, että 12 joukkuetta pääsee pelaamaan playoffeja, niin se on iso juttu, että merkityksellisyys ihan loppuun asti todennäköisesti säilyy paljon suuremmalla osalla joukkueista kuin aikaisemmin. Ja se, että tuo 60 ottelu maratoni, joka on todella pitkä ja raastava, niin se on vain jokaisen mentävä läpi, koska jos olisi tosi helppoa, niin sen tekisi jokainen. Ja me ei haluta olla jokainen, vaan me halutaan olla erikoisia. Pitkästä aikaa liigassa nähdään myöskin yksi uusi joukkue, tai sanotaanko paluu muuttaja, kun Kiekko Espoo hyppää takaisin liigakuvioihin. Miten tervetullutta se on, että joukkueen määrä lisääntyy? No mä en ota kantaa ehkä siihen, että onko se hyvä vai huono asia, että joukkueet lisääntyy, mutta mun mielestä se, että pääkaupunkiseudulla on 2 joukkuetta, niin se on hyvä kilpailutilanteen lisäys siihen suuntaan, ja se on tietysti ulkopuolelta ollut hieno nähdä, mikä täällä Tampereellakin on pitkään ollut. Mä uskon, että sellainen tietynlainen kaupungin sisäinen vastakkainasettelu, niin se puskee kumpaakin joukkuetta koko ajan eteenpäin ja kumpaakin organisaatiota eteenpäin. Ja mun mielestä tämmöiset hegemoniataistelut, tai jos ajatellaan täälläkin tämän hallin niin kuin keskinäiset taistelut, niin eihän sitä hienompaa urheiluromantiikan kohdetta voi olla. Ja mä uskon, että derbyt, niin kyllä on hyvä, että urheilussa niitä. Niin, se on jännä huomata, että vaikka olet Tampereen ykkönen, niin et välttämättä ole koko Suomen ykkönen. Niin, se on tietysti aina sekin, että vaikka voitat derbyn, niin välttämättä se ei tarkoita vielä sen enempää, mutta uskotaan siihen, että niin mahdollisuus on olla kummankin ykkönen. Mikä on sellainen sun spesiaali, mitä sä ainakin näillä hetkellä luulet, että sä tuot jotain uutta ja erilaista Ilveksen organisaatioon? Ja kyllä mä uskon, että semmoinen ennen kaikkea, tietysti tämä saattaa kuulostaa vähän tympeältäkin, mutta kokonaisuuden hallinta ja nimenomaan suunnitelmallinen kokonaisuuden hallinta. Me uskotaan yksilön kehittämiseen ennen kaikkea se, että jokaisella olisi mahdollisuus ottaa koko ajan henkilökohtaisia askeleita eteenpäin. Ja sitten toisaalta niin me uskotaan progressiiviseen joukkueen kehittämiseen ja näiden niin kuin prosessien hallinta ja niiden suunnitelmallinen läpivienti, jossa kaikki dokumentoidaan ja sitä kautta voidaan kanssa aina jälkikäteen arvioida sitä, että missä ollaan onnistuttu, missä ei olla onnistuttu, mitä voidaan tehdä paremmin, niin jollain asteella ehkä siellä on kuitenkin sitten tietynlainen erikoisosaaminen. Että varmistetaan se, että jokainen pelaaja oikeasti ottaa niin kuin askeleita eteenpäin ja varmistetaan, että joukkue, joka kuitenkin elää aina vain 9 kuukautta yhdessä, että se on fakta kuitenkin tässä meidän urheilubisneksessä, että yksi joukkue, jossa samat pelaajat on, niin se on vain 9 kuukautta, niin sen vieminen oikeastaan niin kuin siitä alkupisteestä sinne viimeiseen päivään asti, ja että oikeasti se joukkue saa kaiken irti, mitä siitä löytyy, niin ehkäpä siellä on jonkunnäköistä erikoisosaamista. Ja syksyllä myöskin perinteisten harjoitusotteluiden sijaan Ilves pelaa CHL ja Arpa Onni oli, sanotaanko näitä, erittäin mielenkiintoinen. Siellä on aika kovia joukkueita tulossa vastaan. Milläs mielellä lähdetään Eurooppaa valloittamaan? No mielettömän hieno haaste kyllä, että just niin kuin sanoit, niin jos halutaan pelata Euroopan parhaita joukkueita vastaan, niin me päästään kyllä nyt tosiaan mittaa itseämme siinä, että 3 kertaa sveitsiläinen joukkue ja 1 kertaa Ruotsista ja sitten vielä 2 tosi mielenkiintoista Ranskaa ja Puolan joukkueet vastassa, niin kyllä niin kuin antaa meille mahtava haasteen siinä. Ja se, että jos ajatellaan tulevaisuuttakin, että mihin suuntaan varmasti tämä meidän lätkäbisneskin on menossa, niin kyllä se ennemmin on kasvamassa kohti Euroopan kokoista aluetta kuin ihan pelkästään vaan pientä kansallista sarjaa. Niin se, että me ollaan niin kuin suunnannäyttäjiä siinä ja päästään olemaan niin kuin siinä aallonharjassa mukana vuodesta toiseen, niin uskon, että se on tälle organisaatiolle kanssa tosi tärkeä asia. Mä toivoisin, että niin kuin yhteisökin
ymmärtäisi niin kuin sen merkityksen, että ne on sellaisia pelejä, että mitä ei ihan jokainen pääse kokemaan. Ja se, että nyt esimerkiksi nämä 3 sveitsiläistä jengiä, minkälaisilla niin kuin budjeteilla he toimii, ja että me päästään haastamaan itsemme niitä vastaan ja vetää käkättimeen heitä, niin mikä se hienompaa. Sinulla on tavallaan tältä areenalta nyt parilta edelliskeväältä hopeita tullut kaulaan. 3. vuosi areenassa, niin joko se vaihtuu se väri sitten kultaisiksi? No sanotaan näin, että tämä on ensimmäinen vuosi, kun ollaan täällä areenassa töissä ja uskotaan, että se antaa myöskin meille kaikille niin jonkunnäköistä uutta hienoa kokemusta. Kiitoksia Hölö. Näistä mä luulen, että me palataan asiaan vielä tuossa kauden aikana. Nyt päästään sut tuonne juoniin sotasuunnitelmia. Erittäin hyvää kesää ja erittäin hyvää kauteen valmistautumista. Kiitoksia oikein paljon ja koko yhteisölle, niin muistaa nauttia. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon. Hei, sehän meni ykkösellä.